Tervetuloa seuraamaan uutta videota. Mulle saapui tämmönen paketti tai oikeastaan paksu kirjekuori. Ja täällä sisällä on joku ihme juttu. Niinku mikä tää on? Täytyy avata pussukka ja tutkia mitä täällä on ja selkeä asentaa. Avataan tää pussukka varovasti ja katsotaan mitä täältä löytyy. Voi vitsi, onks tää nyt se mitä mä luulen että tää on? Tää tuli tilattua tässä jonkin aikaa sitten. Miten mä saan tän auki kokonaan? Joo, semmoista. Eli tuli tilattu tallille vähän tota koristetta ja nyt se saapui. Eli tällainen KTM:n ready to race. Aika siisti. Mä en tiedä, että pitäisikö toi sit pistää tohon työpöydän päälle vai mihin tää tulee, mutta morjes. Tää on siisti. Miten tää pistetään kiinni? Onks täällä jotain? Täällä oli ainakin jotain. Niin kun, miksi täällä alhaalla on joku? Pystyykö tän niinku... En mä tiedä. Onks tää lippu? Voi vitsi, mulla ei ole lipputankoa tallilla. Mitäs mä nyt teen? No tota joo, miksei. Mä luulin, että tää olisi ollut ehkä vähän leveämpi, niin en tiedä sopisiko se paremmin tonne vai tähän työpöydän päälle, mutta antaa se nyt olla siinä. Eli ajattelin, että se olisi siistiä, että tallin seinustalla olisi vähän jotain, mutta toi ei välttämättä tohon jää. Mä en tiedä, että kuinka hyvältä se näyttää siinä. Saatan keksiä sille jonkun toisen paikan, mutta antaa nyt toistaiseksi olla siinä, eli mennään tällä. Joo, lyhyt päivittelyvideo tosiaan, palataan taas jokin päivä asiaan. Välillä sitä tulee ostettua vähän kaikenlaista mielenkiintoista. Tällä kertaa se oli tällainen KTM:n seinälippu. 5/5, palataan asiaan.